Hyvä tää näyttää niinku kuuluukin. Mitä äijät, mikä buugi? Mä oon messis, mitä ikin tapahtuukin. Tosi äijät ei tanssi ne buugaa. Liikeet halussa wavy ja muuvaa. Päällä strobo, niin mä liikun kuin robotti. Mä oon näille mimeille kuin lottopotti. Hyvältä näyttää, vai mitä äijät? Mulla on tunne, että tänään on pääpäivä. Jengi kasaata saatiin. Hommat seis, kun me astutaan baariin. Lauma siirtyy, tiskin päätyy juuri. Heit on dösällinen, johon kääntyy nupit. Piikki auki, joten säätyy rundit. Ei sit tainuttakaan turha jää hyykundit. Tänään lähtee, kun palkat tuli. Kato rankat duunit, vaatii rankat huvit. Ja vaikka alle vähän tankattu, mä jigaan priimaa, en sattumiin. Mitä muijat, mikä buugi? Hyvältä näyttää niinku kuuluukin. Nyt on kunnossa puitteet ja musit ja mulla on taskut täykää tei. Mitä äijät, mikä buugi? Mä oon messis, mitä ikin tapahtuukin. Ja se on varma, tänään lähtee, ne ei pysty pysäyttää mein. Mikä buugi? Kaikille kuuluu hyvää. Mielet ylhäällä, kuka ei tykkää kyttyrää. Olo vaan kevenee, näin koko yö nyt menee. Jalat ei pysy paikallaan, pää nyökyttelee. Viilikset kattoo hipoen, pidä piilos en. Tuolla on tuttu, hei, tänne viitonne. Päällä kaikki tietysti päälle viimosen. Jos tarjoat viivoin, sanon kiitos en. Tässä on mun porukka, meit poke toruu taas. Et volumet alas, mut meitsit vaan korottaa. Kun on menomelu tuottaja, on tasa niin, et rähinä äijin voi tuottaa kato. Täällä juhli sun vuokrarahojen tuhlaava sijoita, itteeni tuota kato. Mitä jengi tahtoo täällä, vedetään etkot, juhlat ja jatkot päälle. Mitä muijat, mikä buugi? Hyvältä näyttää niinku kuuluukin. Nyt on kunnossa puitteet ja musit ja mulla on taskut täykää tei. Mitä äijät, mikä buugi? Mä oon messis, mitä ikin tapahtuukin. Ja se on varma, et tänään lähtee, ne ei pysty pysäyttää mei. Jos sulla on edes 5 euroa taskus, nosta kätes ilmaa ja huuda ho, ho! Se on E-L-A-I-S-O-H, legendaarinen Rähinä show. Jos sulla on edes 5 euroa taskus, nosta kätes ilmaa ja huuda ho, ho! Se on E-L-A-I-S-O-H, legendaarinen Rähinä show. Mitä muijat, mikä buugi? Hyvältä näyttää niinku kuuluukin. Nyt on kunnossa puitteet ja musit ja mulla on taskut täykää tei. Mitä äijät, mikä buugi? Mä oon messis, mitä ikin tapahtuukin. Ja se on varma, et tänään lähtee, ne ei pysty pysäyttää mei. Mitä muijat, mikä buugi? Hyvältä näyttää niinku kuuluukin. Nyt on kunnossa puitteet ja musit ja mulla on taskut täykää tei. Mitä äijät, mikä buugi? Mä oon messis, mitä ikin tapahtuukin. Ja se on varma, et tänään lähtee, ne ei pysty pysäyttää mei.